Täällä ollaan Miken autossa. Vesisadetta paossa. Tänään olisi tarkoitus ollut kuvata tuolla. Salut. Skål. Tarkoitus ollut kuvata tuolla Kalasatamassa, niin Föl Out 2 kuvaukset. Sitä kakkonen? Oh, se on siinä, niin on se. Käti oikein varustelikas lisää. Haettiin vähän siistiä tota juomapulloja. Pakko näyttää. Tää on aivan päheä. Ridiklasit. Nää on Ridiklasit oikealta. Kenttä, tieltä. Mikä kenttäjääkäri? Vuoristojääkärilasit. Mä oon pakko näyttää. Ihan originaalit. Niin siis nää on oikeesti ollut jollain vuoristojääkärillä, joka on tuolla tappanut natseja kuin juutalaisia. Ajattelin, se on jolla mennyt semmosen saksalaisella Harley Davidsonilla. Saksalaisella Harley Davidsonilla. Tällaista meidän pitäisi niinkun tän tyyppistä. Niin se meidän katsotaan. Sankari on nyt leiriytynyt levähdyksissä, syö vähän papuja ja juo lekkeristä vähän jotain. Katsotaan mitä me saadaan aikaiseksi. Kuvataan sitten itse kohteestakin vähän jotain, kun ruvetaan laittaa vermeitä päälle. Mutta tässä nyt ollaan niinku jonkin aikaa oltu, että ei tietysti kauheessa kaatosateessa viitti olla kuvauksessa, kun no, laitteisto ei ole mitään halvimmasta päästä. Kyllä vähän ripottelu kestää. Kyllä ripottelu kestää, mutta sitten kun toi äityy tosta, niin ei ole kiva. Mutta muuten olisi sää ihan loistelias. Ei ole liikaa kontrastia. Niin, ja varjoja ei synny liikaa. Ja. Mutta me tässä hörpitään vähän. Les souffeurta. Mennään tuonne koiraposton kupeeseen kuvaan toi perihaka. Joo. Oh yeah. Ja täällä ollaan Kalasatamassa. Tässä on kuvausmesta. Tuon näkyy takavalo. Ja tältä näytän minä. Mikä katosi jonnekin pisulle. Siellä maestro säätää ja rakentaa. Meillä on tässä nyt sitten gas mask, joka ei ole tällä hetkellä päällä, vaan siellä on nyt tämmöiset jääkärilasit päässä. Ja sitten on baked beansia, koska kyllähän apokalyptiseen maailmaan kuuluu purkkiruoka ja säilykkeet. Säilykkeethän kestää varmaan 100 000 vuotta ja kaikki ydinlaskeumat. Sitten on varustelekasta haettu hieno tyylikäs. Ihan Fallout-mainen lekkeri. Sisältää vettä. Tosin ei nyt, mutta. Yeah.